Jeppis jee. Eli tänään lähdetään vettämään noita pitkiksiä pitkästä aikaa, että varmaan tullut semmonen 2 kuukauden tauko näistä pitkistä lenkeistä, niin lähdetään silleen kevyellä laskulla ottamaan pieni pitkisreeni tähän ennen kuin alkaa tuo seuraava training-blokki, niin tervetuloa mukaan. Katsotaan minkälaista hommaa saadaan aikaan. Noniin, se alkaa olla lämmöt takana. Lähdetään vetämään semmoista 4 kertaa 10 minuuttia ja parin minuutin hölökkäpallautuksella. Mattovauhista en vielä oo ihan varma, että millekä me tässä aletaan, mutta lähdetään sykkeitten mukaan menemään. Siitä on niin tovikon viimeksi juossut näitä, että ei päästä sykkeitä karkaa ylös. Ruulla sitten näkyy mitkä ne mattovauhit on. Amatöörillä loppuu akku. Toisen kympin palauttelulla tässä 2 minuutin mattovauhti siihen 14 kilometriin tunnissa. Matkaa mitä siitä tulisi. Olisiko se matto näyttänyt semmoset 2,25 kilsaa 10 minuuttia. Sitä luokkaa varmaan. Korosan näyttää vauhdiksi 4,30 pikkusen päälle. Mutta sykkeet pysyy hienosti. Tämmöstä. 3. vetua kohti. Kolmannen paussilla. Ihan kevyen tuntusta menua. Mitä nyt? Mieli yrittää vähän alkaa tepposia tekemään. Alkaa vähän yrittää lyhentää tätä reeniä. Ei tämä mitenkään pahalta tunnu. Sykkeet hallussa ja vauhti ihan hallittavat.
Kyllä me tämä loppuun veet. Viimeinen veto jäljellä. Mennään. Viimeinen veto takana ja viin pysty. Sykkeet pysy aisoissa ja vielä jäi virtaa muutamakin vetästä päälle, mutta maltetaan nyt mieli vielä. Lähdetään ihan rauhassa kasvattaa. Eilen kun näitä vauhteja mietin, niin meinas lähteä vähän keulimaan, mutta tää oli kyllä just hyvä tää 14. 4-17 kilsaa. Täällä on niin kuumakin, että nuo sykkeet nousee ihan eri lailla mitä tuolla pihalla. Niin tää oli just hyvä. Lähdetään vielä pikku loppuverkat ja katsotaan sen jälkeen vielä reeni lopullinen tuomio. No niin, se alkaa olla loppuverkka takana ja reeni myös. Tämähän se on tässä tämä. Ja meinaa vähän pälliä ottaa, niin nämä maisemat täällä, niin ne ei kovin kummoset tuosta ikkunasta oot. Noita kun kattele se 1,5 tuntia vähän päälle, niin se alkaa vähän tekeen tästä hommasta semmoista päällä juoksemista, mutta vaikkei tänäänkään niin rankkaa ollut, mutta kyllä se pitkästä aikaa jonnin verran tuntuu. Ja täällähän tämä toinen juttu, mitä mä oon ite vähän kellaillut, että pyörien ei saa peilit. Kylläkään mä nuo matot tosta siirtäisin, niin pääsis vähän tekniikkaakin tähän reenaamaan, mutta en mä sitten tiedä kuinka kauan sitä jaksas ittiäkään tosta peilistä ihailla, mutta semmonen on käynyt mielessä. Ja toinen juttu tähän maisemaan hommaan, niin salille tekis mieli antaa vähän palautetta, että jos ei ihan telekkaria tuohon, niin ois semmonen tabletille semmonen pikku hylly tuohon tehdä, niin se olisi kyllä makii. Toki sen tähänkin saa laitettua, mutta ei sitä kyllä halua juosta sille että kattoo tonne alaspäin. Ei lähe sillä lailla, mutta reenistä on kyllä pakko sanoa, että onnistuu. Hyvä reeni. Eikä tullut lähettyä keulimaankaan tässä hommassa. Ei tässä enää mitään. Meikäläinen nostelee jalat kattua kohti ja nauttii nämä hiilihydraatit naamariin, niin siitä päästään sitten lähdetään jatkamaan. Ensi tai. Se on moro.